Mä oon Hassan Michael ja mä oon 22-vuotias ja mä oon rap-artisti ja tubettaja. Yksinäisyyttä mä oon kokenut eri tavoilla. Mä oon tosi sosiaalinen ihminen, mutta silti mäkin oon kokenut yksinäisyyttä. Mä oon itse kasvanut yksinhuoltajan äidin kanssa ja on ollut jotenkin yksinäinen fiilis, että on ainoa miespuolinen perheessä. Mä huomasin, että se vaikutti tosi paljon nuoressa iässä, että yksinhuoltajan äiti tekee töitä, jopa pari ja sitten opiskelee. Ja välillä tuli semmoinen yksinäinen fiilis esimerkiksi, että kun harrasti jalkapalloa, niin mä muistan, että kaikkien muiden vanhemmat, isät etenkin, oli niiden treeneissä niin kuin tukemassa ja peleissä. Ja niin kuin mutsi teki parhaansa. Mutta silti oli semmoinen yksinäinen fiilis, että ihan kuin jotain puuttuu. Mä aina mietin, mä olin silleen, että missä mun mutsi on, mutta mä täysin aina, että mä pääsen harrastamaan vaikka jalkapalloa ja tekee mun juttuja, koska mutsi tekee duunia. Myös sekin on yksi tapa, miten on tullut yksinäisyyttä esimerkiksi, että mä opiskelin kauempana Itä-Helsingistä, missä itse asun tällä hetkellä. Siellä mä olin itse ainoa maahanmuuttajataustainen, ainoa tummahainen, ainoa muslimi, ainoa isokokonen. Mä olin jotenkin kokonaan erilainen ihminen kuin muut. Lapsena et sä huomaa kauheasti sitä erilaisuutta, mutta sit kun kasvaa ikään, niin yhteiskunta jotenkin muistuttaa sua siitä, että sä oot erilainen. Tästä on nyt Suomessakin puhuttu tosi paljon, että mikä tekee vaikka suomalaisen. Itse kun on kasvanut täällä, käynyt koulut, syntynyt ja tällaista, niin sä mieti ihon väriä tai mistä jonkun vanhempien vanhemmat on. Et mä oon täältä ja silleen silti voi olla ulkopuolinen fiilis omassa kotimaassa. Mäkin olen tehnyt tuosta aiheesta niin kuin runoja ja kirjoittanut biisejä ja se on tosi siistiä nähdä, niin kuin, että ei ole ainoa. Mun mielestä sosiaalisen median takia meillä on tullut nykyään sellainen paine, että pitää koko ajan olla niin kuin ihmisten ympärillä ja koko ajan menossa jonnekin. Somessa sulla voi olla vaikka 3000 kaveria, mutta sä voit olla silti yksinäinen. Mä oon itse pitänyt niin kuin piirit tosi pienen ja tajunnut sen ystävyyden arvon. 5 ystävää on niin kuin yhtä suuri tavallaan. En mä tarvii lisää. Anna eteenpäin, niin kyllä sä tulet saamaan, tiedätkö? Me eletään täällä mun mielestä yksi kerta silleen, että ota siitä irti.